katsopa, että tässä ollaan tallentorin nosto-automaatilla niin lutee saatavissa 50 euroa. Tässä lutee ihan näin lutee tässä automaatissa. Tässä näin ollaan tallentorilla nytte. Niin saatavissa euro 50. No niin, nyt ollaan tässä näin, syötetään tunnuslutu. Tuosta noin. Sitten täytyy syötä summa valitaan. No, pannaan muu summa. Pannaan 10 euroa. Vähimmän summa on 50 euroa. Vähimmän summa on enimmän summa. Katsopa, että tässä ollaan tallentorin nosto-automaatilla, niin lutee saatavissa 50 euroa. Tässä lutee ihan näin lutee tässä automaatissa. Tässä näin ollaan tallentorilla nytte. Niin saatavissa euro 50.